läppänsä aina, että tasapainoida sen kanssa, että ei syötä tuosta lumeesta läpi. Niin silloin se menee siinä pinnemmässä, siellä pääset paljon helpommin. Eikä kolise paikat niin paljon. Tai ihan mietiä, katsotaan mitä käy. Reittivalintahan se on kaikkein tärkeä. Mä ajattelin tuosta kokkella ylös, kun siinä näyttäisi niinku sille tasaisinta oleva. No, ekasta kohdasta mentiin ainakin jo ylös. Sitten pitäisi löytää seuraava paikka. Mut jos näette, niin ei mennyt missään välissä niinku läppeensä. Tai tässä varmaan meni ihan pikkusen, kun oli pakko jättää se tähän päälle, että pääsi. Mut hakkee sitä pittoa koko ajan läppeensä. Ei kannata vettää urku auki koko ajan. Silloin se vaan revittää koko ajan itseltä lumia pois ja nostaa keulla, niin se menee tätä tasapainoa ja samalla se rupee keulimaan, niin se eteneminen huononne. Laittaisin tuosta, voisi päätä tietysti tuohon ja sitten tuohon ja tuonne, mut me luulette kyllä tää menee tuosta ylös ihan heittämällä kokkella. Se päästä mä kiertämään.